Moikka! Mä oon Katja Bisteri ja toimin liikunnan ja terveystiedon opettajana Kangasalla Pitkäjärven koulussa. Pitkäjärven koulu on semmoinen noin 500 oppilaan yläkoulu, eli pelkästään 7-9 luokkalaisten kanssa siellä sitten puuhaillaan. Tämän puheenvuoron aiheena on Move-mittaukset joka vuosiluokalla. Ja tosiaan kerron, miten me meidän koulussa tämän tiimoilta toimitaan. Tehdään siis Movet 2 kertaa 7-luokalla, 2 kertaa 8-luokalla ja 2 kertaa 9-luokalla. Ainoastaan viivajuoksu on semmoinen mittausosio, mikä tehdään vain kerran vuodessa ihan aikataulullisista syistä, koska mittaukset toki vie aina jonkun osan siitä tunnista. Ja sitten me juoksutetaan oppilailla myös 1 500 kautta 2 000. Se 2 kertaa vuodessa, niin muuten voisi tulla ehkä vähän liikaa tämmöisiä juoksumittauksia, jos sitten viivajuoksukin olisi vielä 2 kertaa vuodessa. No tämä toimintatapa, että me tehdään nämä 2 kertaa joka vuosi luokalla, juontaa juurensa jo tuonne vuoteen 2015. Silloin mä aloin perinteisten kuntotestien sijaan teettämään Move-mittauksia, kun tiesin, että ne on tulossa osaksi yläkoulun opetussuunnitelmaa muutaman vuoden päästä. Ja kun me tehtiin kuntotestejäkin se 2 kertaa vuodessa, niin siitä se jotenkin aika luontevasti sitten siirtyi myös sinne Moveen, että ne alkoi pyöriä 2 kertaa vuodessa. Tietysti ikäluokka kerrallaan, että silloin 2015 aloitin 7-luokkalaisista, 2016 oli sitten jo 7 ja 8, jotka teki 2 kertaa Movea, ja sitten 2017 koko yläkoulun porukka sitten. Niin sitten kun 2018, oliko se 2018 syksyllä, oli sitten ekaa kertaa Movet pakollisena 8-luokkalaisilla, niin olin itse niitä teetättänyt jo useamman vuoden, niin ne oli sitten opettajana mulle aika tutut, ja oikeastaan ainoa uusi asia oli sitten enää se tulosten kirjaaminen sinne järjestelmään. No jokaisella vuosiluokalla meillä on vähän eri teema näissä mittauksissa, ja 7-luokan teema on mittaukset tutuksi. Idea on lähtökohtaisesti vähän valottaa, mitä tämä Move pitää sisällään, mikä tämä koko prosessi yläkoulun aikana on. Sitten tietysti selvittää se oma lähtötaso. Luoda sitä semmoista Move-kulttuuria, jossa ideana on nimenomaan tehdä hommia itseä varten ja omaa hyvinvointia silmällä pitäen, ei mitenkään arvosanaa varten. Ja siinä Move-kulttuurin luomisessa on idea sitten myös totta kai se, että me halutaan nähdä sitä kehittymistä. Me halutaan pohtia, että miten se harjoittelu vaikuttaa kehittämiseen. Se, että jos huijaa mittauksissa, niin se on sitten vain itsensä huijaamista, että se ei ole mitenkään järkevää. Ja just sitä parhaansa yrittämistä, vaikka olisi vähän heikompi, niin se ei ole niin kuin kuitenkaan mitenkään syy olla yrittämättä parastaa, vaan että aina tehtäisiin se, mihin omat rahkeet riittää. Useinhan sitten tietysti kysytään, 7-luokalla varsinkin, että vaikuttaako tämä Move-arvosanaan, niin sitä painotetaan nimenomaan, että tulokset ei missään nimessä vaikuta siihen arvosanaan, vaan että ne on juurikin sua itseäsi varten. Mutta sitten totta kai se, että näenkö mä opettajana sen oppilaan tekemään sen oman parhaansa, yrittääkö se tehdä siellä sen, mihin se pystyy, niin sitten sillä ilman muuta on jonkin sortin vaikutus sitten siihen arviointiin ilman muuta. Mittausosioita me ei hirveästi harjoitella ennen tätä ekaa mittausta sinne lokamarraskuuhun mennessä, että joitain pieniä osioita, ketteryysradassa voi olla punnerruksia tai palloheittoa kuntopiirissä, hipan palautumisliikkeen tai pelastautumisliikkeenä ja niin edespäin, että sitten saadaan virallisesti oikeasti se lähtötaso selville myös, kun niitä ei ole ihan hirveästi harjoiteltu. Harjoittelua sen takia vaan, että mittausosiat on tutummat ja sitten aikaa ei mene ihan niin paljon sillä virallisella mittauskerralla. Viivajuoksu tehdään tammi-helmikuussa just sen takia, että se ei ajatu sitten ihan samoihin aikoihin kuin ne muut juoksumittaukset, että ripotellaan ne pitkin vuotta. Ja sitten keväällä tehdään uudestaan nämä muut mittausosiot siellä touko-huhtikuussa. Ja silloin tavoitteena on jälleen kerran saada vaan niitä mittauksia sujuvammaksi, suoritustekniikoita puhtaammaksi. Ehkä sitä omaa kehitystäkin pystyy siinä jo pikkusen seuraamaan. Toki onko vielä noin lyhyessä ajassa tapahtunut hirveästi muutosta, jos ei sitä ole tietoisesti yritetty saada aikaan, niin en tiedä. Mutta osalla tietysti on. Ja sitten se suurin homma siellä on, että saadaan sitten se tuloslomake jo kotiin näytille silloin 7 keväällä, saadaan huoltajilta allekirjoitus, suostumus, huoltajat vähän näkee,
että miten tällä mun nuorella siellä on mennyt näissä mittauksissa, niin sitten se on kaikki jo valmiina sitä 8-luokkaa varten. Ja oikeastaan voisi siis niin kuin sanoa, että koko tämä 7-luokka on sitä MOVE-mittausten harjoittelua sitä 8-luokkaa varten. Semmoinen käytännön vinkki on huomannut, kun tuon suoritus- tai tuloslomakkeen lähettää kotiin näytille, niin kannattaa pyytää oppilasta ottamaan valokuva siitä omasta lomakkeestaan, ja kuvan saa poistaa vasta sitten, kun lomake on palautunut, koska niitä mystisesti aina välillä jää teille tietämättömille, niin sitten oppilas pystyy täydentämään uuden lomakkeen sen valokuvan perusteella, ja sitten se voi lähettää uudestaan sinne kotiin. Niin näin palautumisprosentti on yleensä ollut aika hyvä. No sitten 8-luokka. Päästään viralliseen MOVE-vuoteen, kun mittaukset tehdään kaikilta osin jo siinä elo-syyskuussa ekan kerran. Niin mittaukset sujuu hyvinkin itsenäisesti ja itsellään omatoimisesti, koska ne on oppilaille jo aika tuttuja. 2 kertaa tehty, oppilaita jännittää tosi paljon vähemmän ja sitten opettajan työ on suhteellisen helppoa jo siinä, koska oppilaat tietää, mitä tuleman pitää. Ja meidän koululla ainakin tilanne on se, että terveydenhoitajat aloittaa nämä terveystarkastukset jo siinä heti elokuun alussa, niin jos oppilas ei, tai jos oppilaalla on se terveystarkastus jo heti siinä elokuussa ja hän ei olisi tehnyt niitä mittauksia aikaisemmin, niin sitten ei olisikaan mitään, mitä käydä siellä terveystarkastuksessa läpi. Niin sen takia on sitten mahdollista terveydenhoitajien ottaa nämä 7-luokan tulokset käyttöön näiden oppilaiden kohdalla. Sitten nämä on vähän semmoisia, mitä mä en ole vielä itse päässyt toteuttamaan. Mä oon viime kevään ollut poissa ja on enemmän semmoisella ideointitasolla. Nyt kun tämä 8-luokalla on tämä uusi tai yksi lisätunti tässä uudessa opetussuunnitelmassa, niin talven aikana olisi mukava, tai nyt tässä kevään aikana olisi mukava vähän niin kuin tietoisesti ruveta kehittämään niitä eri osa-alueita oppilaan oman tavoiteasettelun mukaan tai sitten semmoisia, että mikä niin kuin, minkä itse on huomannut tulosten perusteella, että on heikkoa. Ja sitten olisi tarkoitus käydä nämä koulukohtaiset ja kuntakohtaiset tulokset oppilaiden kanssa läpi, katsoa vähän minkälaisia ajatuksia ne oppilaissa herättää. Ja sitten tietysti itse saa siitä myös lisävinkkiä siihen, että mitkä on niitä juttuja, missä meidän täytyy ehkä tehdä vielä vähän enemmän töitä. Sitten siellä 8-luokalla mahdollisesti jo rupeaa näkymään jonkinnäköistä muutosta tuloksissa, varsinkin jos oppilas on selkeästi ruvennut tekemään sille omalle fyysiselle toimintakyvylleen jotain myös vapaa-aikana, niin vähän katsellaan sitä omaa kehitystä ja sitä kautta asetetaan sitten niitä tavoitteita jatkoon. Ja 9-luokka on sitten tämmöinen seurannan jatkumisen vuosi. Sama aikataulu oikeastaan kuin 7-luokalla. Ja tässä mä oon ehkä kokenut itse haasteena sen oppilaiden motivaation ylläpitämisen. Et mittaukset sujuu jo hyvin ja on helppo tehdä, siihen ei kauheasti mene aikaa, mutta haaste on sitten se, että kun on jonkun verran sellaisia oppilaita, jotka on esimerkiksi lopettanut aktiiviharrastamisen ja sitten tuloksissa alkaakin näkyä laskua, tai sitten oppilaita, joilla yleisesti ottaen vähän alkaa peruskoulussa sellainen turnausväsymys näkyä, että tämä peruskoulu on aika jo nähty juttu, niin miten saa niiden motivaatio vielä ylläpidettyä siihen, että edelleen yrittäisit sen parhaansa ja että se niin kun kantaisi myös sitten tässä näin, että ne tuloksethan ei voi myöskään sieltä parantua tai edelleen vielä laskuun, jos et pysty tekemään itsenäisesti niitä hommia siellä sitten kotona, kun se harrastus on päättynyt. Sitten tämäkin on taas ideatasoa, tämä kevätpuolen, että olisi ajatuksissa teettää oppilaille tämmöinen pohdintatehtävä 9-luokan lopussa, viimeistään sitten sen vikan mittauksen jälkeen, ehkä jo sen ennen sitä viimeistä mittausta, mutta että siinä sitten oppilas pääsi vähän itse pohtimaan, että mitä näitä tuloksille on tässä 3 vuodessa tapahtunut, mistä se voi johtua, mitä mä voin itse asialle tehdä, miten tästä eteenpäin, kun mä lähden jatko-opintoihin, pohtia vähän ehkä sitten siellä jo sitä tulevaisuuden ammattiasiaakin, että jos on tosi fyysiselle alalle hakeutumassa, että onko se mun toimintakyky riittävä sinne, koska 9-luokkalaisella on sitten jo kyvykkyyttä tämmöiseen arviointiin ja pohdintaan aika mukavasti todennäköisesti olemassa. Tätä voisi tehdä yhteistyötä pohdintatehtävää terveystiedon opettajien kanssa, miksei äidinkielen opettajien kanssa, tai sitten ihan vaan liikunnan puolelta tämmöisenä kotitehtävänä.
Ja sitten tietysti oppilaalle voi antaa tämän seurantalomakkeen peruskoulun lopussa kotiin, niin saa sitten joko arkistoida sen ja katsella myöhemmin, jos tulee samantyyppisiä mittauksia tehtyä, niin vähän niitä menneitä tuloksia, tai sitten hävittää sen, jos tuntuu, että ei sillä mitään tee. Tästä oppilaiden motivoinnista ja mopekulttuurista mä tuossa jo vähän puhuinkin, mutta palataan siihen vielä sen verran, että se motivoinnin tarkoitus on just oikeastaan saada ne oppilaat rentoutumaan niiden mittausten suhteen, että se ei ole mitenkään vertailua muihin, vaan yritetään saada se oma paras sieltä näkyviin ja se, että se ei vaikuta arvosanaan. Ja tämä on oikeastaan semmoinen, mitä saa painottaa, että motivointia joka vuosi, että ne unohtaa sen siinä puolessakin vuodessa, että vaikuttaako tämä vai ei ja miksi me nyt näitä tehdään. Ja toi viimeinen tuossa omien vahvuuksien ja kehityskohteiden tunnistamisen alla toi täppä, että mittaustulos ei vaikuta oppilaan arvoon ihmisenä, kun aina on niitä, jotka kokee, että kun mä oon niin huono näissä, niin mitä se sitten, miten sen asian käsittelee, että sitten vaan muistuttaa just sitä, että nämä on kuitenkin vaan mittaustuloksia, nämä kertoo jotain sun fyysisestä toimintakyvystä, mutta se, että kuinka hyvä tai huono sä oot ihmisenä, niin sillä ei ole mitään tekemistä näiden mittaustulosten kanssa, että se yrittää sillä puolella taas vähän inhimillistää ja tehdä näkyvämmäksi näitä asioita, että mitkä oikeasti sitten tässä muodossa on niitä pointteja. Ja nyt oli juuri puhetta, tehtiin näissä viivajuoksumittauksia ihan tällä viikolla ja näistä hymynaamoista, kun oppilaat kysyivät, että minkä takia tämmöisiä hymynaamoja täällä on, että ne ei ole kauhean motivoivia. No sitten pohdittiin, että mikä niin kuin, että vaikka saisit jokaisesta mittausosiosta huonoimman tai tämän niin kuin pienimmän hymynaaman, niin okei, se kertoo ehkä, että tässä on nyt jotain asioita tehtävissä, mutta toisaalta tämä elämä on nyt hirvittävän tylsää, jos se ei missään voisi kehittyä. Ja vaikka se pieni kehitys ei välttämättä sitä siihen seuraavaan hymynaamaan tuokkaan, niin sillä täytyy muistaa, että jaksaa edelleen jatkaa sitä yrittämistä, koska muutos voi joskus tapahtua tosi hitaasti. Ja sitten myös painotetaan siinä mopekulttuurissa ja motivoinnissa sitä treenaamisen merkitystä, että ei ne tulokset myöskään parane, jos et sä mitään asialle omatoimisesti tee. Vähän sama kuin jossain matikassa tai äikässä, niin et sä opi kaikkia niitä asioita, se kehitystä ei tapahdu pelkästään siellä koulussa. Niin nämä on niitä, mistä me puhutaan paljon ja joka mittauskerta näihin jossain kohtaa palataan. Ja sitten toi viimeinen tuolla koulun maineen ylläpito, niin kasiluokkalaisilla on kuitenkin se, tulee tuo vähän ehkä semmoista lisäjännitystä, kun sanotaan, että nämä kirjataan nyt sitten valtakunnalliseen järjestelmään nämä teidän tulokset, niin yrittää vaan sitten heillekin luoda semmoisen, että jeste pääset näyttämään, kuinka meidän koulun kasiluokkalaiset tällä hetkellä voi. Ja sitä kautta yrittää saada sen positiivisen vireen tähän moveen, että tämä ei ole niin kuin semmoinen mörkö tai teikko siellä, vaan että tästä olisi hyötyä jokaiselle oppilaalle sen oman tulevaisuuden ja tämänhetkisenkin toimintakyvyn kannalta. Sitten tähän käytännön toteutuksesta. Meillä on käytössä tämmöinen seurantalomake, jossa sitten pystyy hyvin näkemään, että mitä siellä tapahtuu vuodesta ja mittauskerrasta toiseen. Tämä etupuoli on ehkä se oppilaille aina mielekkäämpi puoli, ja sitten tämä takapuoli, se nyt on tuossa poikittain vähän teknisistä syistä se olisi jäänyt niin pieneksi muuten, niin täällä on sitten se suostumusosa, minkä huoltajat täyttää, ja sitten näitä viitearvoja eri hymynaamoille. Et siellä on ollut nyt vaan kasiluokkalaisten viitearvot, mutta on todennut, että se ihan kyllä kelpaa seiskoille ja yseillekin selkeyden vuoksi helpompi, että siellä on vain yhdet arvot, vaikka on joskus jossain jonkun taulukon nähnyt, missä on vähän eri arvot nelosesta ysiin, aina sen ikäluokan mukaan. Mutta jokaisella oppilaalla siis tämmöinen lomake säilyy koko yläkoulun ajan. Sitten ajankäytöstä kuuluu aika usein sanottavan, että movet vie niin paljon aikaa, ja toki ne jonkun verran viekin. Seiskalla me käytetään 1/12 tunti syksyllä ja 1/12 tunti keväällä, ja sitten se viivajuoksu siellä sydäntalvella jossakin vaiheessa. Ja olen itse kokenut, että hyvin riittää näihin mittauksiin toi kokonainen 12 tunti, ja silloin on hyvin aikaa seiskalla käydä läpi niitä suoritustekniikoita, sitä motivointia, että miksi näitä tehdään ja niin edespäin.
Ja oppilaat myös ehkä niin kuin kokee, että tässä on nyt rauha tehdä näitä, tämä ei ole mikään semmoinen suoritus, että hirveällä kiireellä mennään, vaan ehditään vähän siinäkin vielä treenata tarvittaessa ja ottaa semmoisella rennolla meiningillä. No sitten kasiluokalla, syksypuoli, kaikki mittaukset läpi, niin käytetään vähän ryhmästä ja käytettävissä olevista tiloista riippuen 2-3 nelivitosta siihen. Ja ihan niin on onnistunut ihan yhteen kaksoistuntiinkin saada kaikki mittaukset vietyä. Et toki se vaatii sitten sen, että oppilaat on skarppina siellä paikalla, kun tunti alkaa ja opettajalla on kaikki välineet, varusteet siinä saatavilla, ettei semmoisiin ylimääräisiin juttuihin mene aikaa tunnin alusta. Mutta kyllä se edellyttää sitten sen, että ne oppilaat nimenomaan on harjoitellut niitä ja mittausosiot on tutut, ettei tarvitse ruveta miettimään, että miten tämä homma nyt menikään. Mutta kun osalla ryhmistä on 2 kertaa viikossa liikuntaa meidän koulussa syksyllä ja osalla sitten vaan se 1 kerta viikossa, niin siksi sitten joidenkin kanssa on voitu käyttää vähän enemmänkin sitä aikaa tarvittaessa siihen. Ja keväällä sitten oikeastaan ei mene enää kuin se 60 minuuttia kokonaisuudessaan, jos ees ihan sitä, kun tehdään ilman viivajuoksua mittaukset, niin tunnin alkuun tai loppuun ehtii tehdä sitä muutakin, joka ehkä joskus oppilaista on vähän mukavampaa ja mielekkäämpää kuin sitten näiden mittausten tekeminen. Ja 9-luokalla se on sitten sama aikataulu tai sama ajankäyttö kuin 8 keväällä, että 60 minsaa, 60 minsaa. Ja sitten viivajuoksu talvella ei vie oikeastaan enää kuin sen parikymmentä minsaa. Se on oppilaat rivi ja muistutellaan vähän, että miten homma toimii ja ei muuta kuin liikkeelle. Toki viivajuoksuun käytetty aika vähän vaikuttaa, riippuu siitä, että pystytäänkö juoksemaan yhdessä erässä vai pitääkö juoksuttaa sitten useampia eriä. No, tilankäytön suhteen me ollaan aika etuoikeutetussa asemassa tällä hetkellä, että meillä on semmoinen 1004 liikuntasali olemassa, jonka saa jaettua 3 lohkoon, niin se luonnollisesti vähän helpottaa näitä käytännön järjestelyjä. Että pienimmässä tilamäärässä niin on 1 lohko, jonne saa 2-3 heittopaikkaa, tai jossa on maalattuna seinissä 2-3 heittopaikkaa, sitten 1 loikkamatto ja punnerus- ja ylävartalon kohotusmatto ja sen verran kun tarvii. Ja sitten jos sattuu olemaan hyvä tilanne, että on vain 1 liikuntaryhmä tekemässä samaan aikaan mittauksia, niin sitten on 2-3 lohkoakin käytössä ja heittopaikkoja riittävästi, loikkamattoja useampia ja taas punnerus- ja ylävartalomattoja löytyy ihan niin paljon kuin tarvitsee. Itsellä on vakiintunut mittausten organisoinnin osalta tämmöinen jaottelu, että jaan oppilaat 2 ryhmään. Maksimissaan yleensä on 24 oppilasta suurin piirtein ryhmässä, niin sitten 6 paria toiseen ryhmään ja 6 paria toiseen ryhmään. Ja tämä ykkösryhmä itsenäisesti tekee palloheiton ja 5 loikan, koska oppilaiden on aika helppo ne mittaukset toisiltaan mitata kautta valvoa. Ja sitten kun on saanut esimerkiksi palloheiton tehtyä, niin sitten vaihtaa 5 loikkaa toisinpäin, että siinäkään ei tule sitten ruuhkaa. Että siellä on oikeastaan 3 paria heittämässä palloa ja hyvällä tuulilla on se 3 heittopaikkaakin, niin se menee aika optimaalisesti sillä. Ja sitten toisen ryhmän otan itseni kanssa työskentelemään ja tehdään ylävartalon kohotus ja punnerukset. Käydään aina siinä hommat läpi, että miten tämä nyt menikään, ja sitten pari laskee suoritukset ja toimii laadunvalvojana ja semmoisena tsemppaajana. Ja itse sitten pystyy, kun on kuitenkin vaan 6 paria suorittamassa, niin aika hyvin valvomaan sitä suoritustekniikkaa, suorituspuhtautta vielä sitten ja huomauttamaan, jos vaikkapa ei ole riittävän alas meneviä punnerruksia tai sitten jos vatsalihas ja vartalon kohotus alkaa mennä, että ei enää voi jatkaa, niin voi sitten pysäyttää oppilaan suorituksen siihen. Ja kun oppilaalle kertoo aikataulun, että 20 minuuttia aikaa tehdä itsenäisesti nämä hommat, niin yleensä ne siihen pystyy, kun vaan vähän patistaa, että ei jää kukaan haaveilemaan sinne mitään. Joskus ehditään tehdä sitten liikkuvuudetkin vielä tuon mun kanssa työskentelevän ryhmän kanssa siinä samalla ennen vaihtoa, ja jos ei, niin sitten tehdään koko porukka yhteisesti tunnin lopuksi. Viivajuoksusta mainitsinkin jo. No sitten mä oon listannut tämmöisiä
tietyllä tapaa itselleni hyväksi koettuja pikkujuttuja, jotka nopeuttaa, helpottaa, vähän ehkä lisää sitä suorituspuhtautta siellä, niin 5 loikkaan jokaiselle oppilaalle nimikoitu teippi, ja oppilas siirtää sitten, tai suorituksen valvoja siirtää sitten aina kyseisen loikkaavan oppilaan teippiä pidemmälle, jos se hyppy pidemmälle menee. Ja sen muutaman yrityksen jälkeen, kun todetaan, että homma on nyt tässä, niin sitten teippiä siihen, ja ennen kuin vaihdetaan ryhmät päittäin, niin sitten opettajan kanssa mitataan ne, niin mittausvirheet vähenee huomattavasti, ja toisaalta sitten on myös se tavoitepituus, mihin voi niin kuin yrittää tähdätä, että tonne asti mä ainakin yritän päästä. Ja punnerruksissa jokaiselta oppilaalta katsotaan mallisuoritus sen ennen mittauksen alkua, että missä kohtaa polvet, missä kohtaa kädet ja miten päästään riittävän alas, miltä sen pitäisi näyttää ja tuntua sen suorituksen. Ollaan käyty tuommoista tötsäpalloviritelmää, jolloin oppilas menee sitten helpommin riittävän alas, kun tuntee sen pallon siellä rintakehän alapuolella. Ja selkeästi olen huomannut, että suorituspuhtaus paranee, kun käydään malliliikkeet läpi ja on tämmöinen joku ohjaava asia siellä auttamassa sitä tuntemusta, että koska mä oon riittävän alhaalla. Ylävartalon kohotuksessa sama mallisuoritus jokaiselta, ja siinä painottaa just sitä niin kuin vain ylävartalon kohotusta, kun se on aika monella, se menee helposti semmoiseksi perinteisemmäksi vatsalihasliikkeeksi. Mielikuvana on käyttänyt tämmöistä keksin murskaamista selän alla ja sitten, että käsiä venytetään sitä mattoa pitkin eteenpäin ja niin sormien ei loppupeleissä tarvitkaan kauhean pitkälle edes menneen. Se tulee monella yllätys, että eikö mun tarvitkaan tämän enempää nousta. Ja juuri tässä myös se suorituspuhtauden paraneminen on ollut niin kuin selkeästi havaittavissa. Sitten pallonheitto kiinniotto mittauksessa jokaiselle oppilaalle annetaan paperilappu, jossa on 20 kohtaa, ja siihen sitten merkitään plus tai miinus valvojen toimesta, että onko heitto onnistunut. Ei tule ainakaan sitä ongelmaa, että montakohan nyt on mennyt oikein ja montako on sitten näitä ei niin sallittuja heittosuorituksia ollut, niin pystyy lopuksi laskemaan hyvin. Ja alaselän ojennus tuntuu olevan myös niin kuin kehon hahmottamisen kannalta välillä vähän haastavaa, että mitä tässä haetaan. Niin me aina tunnustellaan istuiluut, polvet koukussa etään, että siellä semmoiset kovat kannikat löytyy pakaroiden alta, ja yritetään siinä polvet koukussa saada se alaselkä ojennettua. Ja sitten mietitään, että selän asennon pitäisi pysyä juuri tällaisena, kun myös ne polvet saat siitä suoristettua. Ja sitten mietitään, että okei, missä tämä, miten tämä nyt tämä homma niin kokonaisuudessaan sitten menee, ja pystynkö mä tekemään tämän nyt näin polvet suoranakin tämän samalla lailla kuin polvet koukussa. Sitten tämä yhteistyö huoltajien ja terveydenhoitajan kanssa, niin kiitos meidän aktiivisen ja hyvin asioita hoitavan terveydenhoitajan. Hän pyytää lomakkeet syksyllä, että nyt niitä taas tarvittaisiin. Ja myös sitten niin kuin aikaisemmin, tai ollaan käyty jo etukäteen, että mistä luokista hän aloittaa ja tarvittaessa sitten pyytää just näitä 7-luokan tuloksia, jos niitä joudutaan käyttämään. Hän on harmikseen sanonut sen, että yleensä terveystarkastuksessa on niin paljon aikaa, että movemittausten käsittely on aika vähäistä, että toivottavasti siihen saadaan muutos. Ja vähän varmaan voisi uusiakin tämmöisiä yhteistyömuotoja sitten kehitellä terkkarin kanssa. Ja sitten kotien kanssa täytyy myöntää, että aivan liian vähän tällä hetkellä itsellä yhteistyötä. Että ehdottomasti ainakin nyt sitten sitä viestintää sinne, että tuloslomakkeet on käymässä, tai on tulossa käymään kotona. Vähän perustellaan, että miksi näitä tehdään. Linkki sinne Move-sivustolle, jossa sitten olisi palautetta huoltajille ja oppilaille. Ja sitten ehkä voisi myös niin kuin huoltajat ottaa mukaan siihen, että miten he voisivat edistää sen oman nuoren fyysistä toimintakykyä. Mutta tämä on semmoinen tosiaan, mikä meidän koulussa vaatii vielä lisäkehittämistä. No sitten tähän loppuu vielä vähän oppilaiden ja omia ajatuksia ja pohdintoja tästä koko MOVE-prosessista ja siitä, että miksi näitä näin paljon meidän koulussa teetetään. Oppilaiden kommentithan on hyvin vaihtelevia niin kuin joka asiassa, että suurin osa kuitenkin suhtautuu melko neutraalisti, varsinkin sitten kun mittauskertoja on useampia takana ja se jännitys niihin rupeaa vähän jo laantumaan. Aina on niitä, joita jännittää, ahdistaa, pelottaa, ja sitten on toisaalta niitä, jotka hirveästi tykkää, että milloin me taas tehdään ja voidaanko me tehdä viivajuoksukin 2 kertaa ja niin edespäin. Mutta se suurin syy
oikeastaan miksi näitä mä edelleen teen tämän 2 kertaa vuodessa, on se ilo, riemu, se onnistuminen siitä tulosten parantumisesta. Että se kantaa sekä oppilasta että opettajaa eteenpäin näissä hommissa, että jokainen tarvii niitä onnistumisen kokemuksia. Ja omalta kohdalta olen huomannut, että juurikin se oppilaiden motivointi on yksi tärkeimmistä asioista tässä, että se oppilas uskaltaa tehdä, vaikka se on heikompi kuin muut, että sinne saadaan se hyvä ilmapiiri, toisten kannustaminen, kaikki tämmöinen tsemppaaminen luo sitä myönteistä tekemistä, saadaan näistä moveista se kiva juttu. Siihen pitää niin kuin joka kerta käyttää aikaa ja itse pitää nimenomaan mennä sille fiiliksellä, että jes hei, tässä me tehdään yhteistä hyvää tulevaisuutta teille ja sitä kautta saada se tunnelma sinne. Itseä mietityttää mittaustulosten luotettavuus, koska tiedän, että on paljon opettajia, jotka ei valvo resurssipulan vuoksi niitä oppilaiden suorituksia, jolloin ne tuloksethan saattaa olla ihan mitä vaan. Osalla on tarve oppilaista näyttää se paras mahdollinen vähän niin kuin huijaamalla, niin silloin ne ei ehkä voi olla niin luotettavia kuin se, että opettaja pystyisi valvomaan. Oman kokemuksen mukaan, mitä useammin näitä tehdään, sitä parempi se suoritustekniikka on. Ja toisaalta silloin saattaa ne mittaustulokset olla myös vähän heikompia, koska oppilaat tekee puhtaampia suorituksia. Tämä tuli nyt itselle pohdittavaksi, just kun mietittiin oman koulun ja oman kunnan näitä tuloksia suhteessa sitten, niin valtakunnallisiin tuloksiin ja muihin Pirkanmaan kuntiin, niin tätä pohdittiin sitten siinä. Ja sitten vähän toi tyttöjen ja poikien mittausosioiden eroavaisuudet, että miksi pojat tekee punnerrukset polvet ilmassa ja tytöt polvet maassa, että onko se sitten tarkoituksenmukaista, että ne on erilaiset, mutta nämä on näitä omia pohdintoja. Ja sitten toi, että miten mä hyödynnän entistä paremmin niitä tuloksia omassa opetuksessa, niin sitä pitää sen kodin välisen yhteistyön lisäksi ehkä vielä vähän tässä miettiä. Ja palatakseni sitten siihen alkuun, että minkä takia tosiaan näitä meidän koulussa niin usein tehdään, niin OPSin tavoitteet siihen ohjaa, pitäisi fyysistä toimintakykyä arvioida, ylläpitää, kehittää, ja tämä on yksi keino siihen. Ja juuri se mainitsemani kehityksen seuranta, joka on motivoivaa, ja jos se seuranta-aika olisi lyhyempi, niin ei välttämättä kaikki huomaisi sitä kehitystä, koska se kehitys voi olla joskus niin hidasta, ja se tapahtuu niin kuin vasta sitten niin ysin keväällä huomaakin, että jes, tämähän onkin mennyt eteenpäin. Toisaalta mittausten teko, näen sen myös taidon harjoitteluna esimerkiksi palloheitossa ja vauhdittomassa 5-loikassa, ja sitä kautta ne mittausosiot myös ilman muuta helposti paranee. Ja käytännön syistä, kun ne 8-luokalla tehdään, niin kun niitä on tehty aikaisemmin, niin testit on tutut oppilaille ja se homma sujuu. Että tämä on tämmöinen myös vähän itsekäs näkökulma siinä, että sitten ei tarvitse nähdä niin paljon yhdellä kertaa. Ja vielä sitten tärkeänä asiana se, että kun ne tehdään se 6 kertaa peruskoulun aikana, niin tulee ainakin se 6 mahdollisuutta kasvattaa sitä oppilasta itseä ja omaa hyvinvointia varten sen työn tekemiseen. Ettei tee sitä ketään muuta arvosanaa tai ketään muuta ihmistä kuin omaa itseään varten. Mulla ei ole nyt tämän enempää.